Eli tänään me ollaan menossa merelle Sonjan kanssa. Sonja, kato kameraa! Jei! Kuruk, eli Kurttuna ja sitten tää sen hyvä ystävä Julle, best friends. Ja sitten tietysti minä. Eli me mennään merelle ratsastamaan ja sitten lopuksi uitetaan hevosia, koska meidän maneesi pölisee, kenttä pölisee ja merellä sopivasti pystyy ratsastamaan hietikolla, niin sinne me nyt sitten mennään. Lämmin siellä on se 26 astetta varjossa. Ei tunnu missään. Ei tunnu missään. Sonjan vaatetuksesta varmaan huomaa, että täällä on aika lämmin. Kyllä. Hei, älä kiila! Siellä näkyy sitten tää meidän tienpää. Ja otetaan uutta kuvaa sitten, kun päästään merelle päin. Täällä me nyt ollaan. Kattokaa, kuin kirkasta vettä. Pyssä saakeli. Tuleva hiekkaa, mutta jos sitä ei ole tarpeeksi, niin käy siinä lämpimässä veessä sitten tuupata näitä. Kyllä. Tosi miehet tekee koulutuuppaukset merelle.